No oikein hyvää iltaa ja voidaanko sanoa, että tässä Miika PS4 ja Soro 95. Nyt kerron tämän päivän Jukurit Kärpät pelin lopputuloksen. No ensimmäisen maalin teki Arttu Paaso. Ja sitten sen jälkeen Kärpät teki 2-0, eikä me saatu maalia tänään, mutta ei se sijoituksella ole mitään väliä, että kun nyt on tämä pistekeskiarvo, kun ei kaikkia pelejä pystytä pelaamaan yli 60. Vähän tässä nyt sanotaan, että ollaan nyt kolmansia, että se on hyvä asia se, että ei siinä sen ihmeellisempää. Mut joo. No, tässä oli kaikki tältä erää ja kiitos Kärpät kun kävitte. Oikein hyvää kotimatkaa ja kiitoksia ja onnittelut voitosta ja tsemppiä sitten tuleviin peleihin ja toivottavasti nähdään playoffeissa sitten, niin silloin kamppaillaan sitten finaalipaikoista ja näin. Mutta me palaamme taas seuraavan kerran asiaan perjantaina, silloin vastassamme on vieraissa JYP. Siihen asti moi moi ja hyvää yötä. Muistakaa tilata kanavani. Ja superjunakat kanava myöskin ja Armida Keijukaisenkin kanava myöskin tilaamisiin kaikille. Hei hei!